Hei ja tervetuloa jälleen joulukalenterin pariin. Tänään on 17. päivä ja Raakkelin nimipäivä. Hyvää nimipäivää siis kaikki raakkelit. Katsotaanpas mistä löytyy 17 luukku. Sieltä löytyy 17 luukku. Ja ei varmaan sitten muuta kuin luukku auki. Sieltähän löytyi auto. Sieltä auto körryttelee. Minäpä taidan jäädä auton kanssa tänne. Menkääs te alkoholikeskusteluun. Heipä hei! Tervetuloa tähän suureen alkoholikeskusteluun. Tämän on tarkoituksena olla sellainen pieni keskustelun avaus. Ja tarkoituksena, että te pistelette sitten omia ajatuksianne joko kommenttina tähän videon kommenttiboksiin tai mieluiten videoresponssia sitten. Tai eiköhän käydä itse asiaan. Eli alkoholi. Itse olen pitkään jo ihmetellyt, että miksi suomalaiset käyttävät sitä alkoholia niin kuin käyttävät. Miksi ylipäänsä tarvitaan koko alkoholia? Tiedemiehet ovat tehneet testiä. Varmaan jo 10 vuotta sitten tehtiin tämä koe, missä oli joukko ihmisiä, jotka jaettiin 2 ryhmään. Toiset saivat alkoholia, muistaakseni jonkinlaista viiniä. Ja toiset saivat ihan samalla lailla viiniä, mutta alkoholitonta viiniä. Ja molemmat viettivät iltaa ja kaikilla oli kivaa. Kaikilla mittareilla siis ihan yhtä hauskaa oli niillä, jotka joivat alkoholillista viiniä ja niillä, jotka joivat alkoholitonta viiniä. Eli alkoholilla ei ollut siis minkäänlaista tekemistä sen kanssa, että ihmisillä oli hauskaa. Tämä tietysti pistää miettimään, että miksi ihmiset sitten juovat alkoholia, jos sillä ei tosiaan ole merkitystä. Suurempi merkityshän tässäkin oli sillä, että vietettiin mukava ilta hyvien ystävien kanssa ja oli muuta hauskaa tekemistä. Ja siitä tuli sitten se, että oli ollut hauska ja mukava ilta. Alkoholilla on oikeitakin vaikutuksia, mutta se hauskanpito ei ole yksi niistä oikeista vaikutuksista. Se, että aistit heikkenee ja reaktioaika ja tulee ehkä huonovointiseksi ja krapulat ja tämmöiset fyysiset oireet, niin eihän juuri mikään niistä ole se niin hauska. Ei pidä sekoittaa sitä siihen, että sulla oli hauskaa ja kivaa ja oli huippuilta. Niin niillä alkoholin vaikutuksilla ei ole sen kanssa siis mitään tekemistä. Miksi sitten ihmiset juo? Sitä en pysty käsittämään. Mitä sinä ajattelet asiasta? Miksi ihmiset juo? Kuinka paljon ihmiset juo? Minkä ikäisenä ihmiset aloittaa sen juomisen? Miten ehkä asian pitäisi olla? Niin lähetä kommenttia, videoresponssia. Voit pistää oman ajatuksesi myös sähköpostilla tuttuun osoitteeseen joona.kroger@kkotavastia.fi. Mikäli et halua, että muut tietävät sinun ajatuksesi, mutta mieluiten tietysti niin, että tästä alkaisi sellainen mielenkiintoinen keskustelu, että miten tätä alkoholin käyttöä pitäisi Suomessa, mihinkä suuntaan tämä on menossa. Saataisiin sellainen hedelmällinen keskustelu aikaiseksi. Niin laita kommenttia ja eiköhän aloiteta tämä keskustelu.
nähdään sitten kommenttibokseissa ja videoresponsseissa.